No niin, on jo tuloks täällä taas ja nyt jutellaan vaan ja syödä samalla kun juttelen teidän tai teille juttelen. Mitä mä oon suunnitellut viikonlopuksi? No, mä olin siinä mietiksellyt, että pitäisi vaihtaa taas järjestystä siihen vanhaan järjestyyn. Ja tuloksen tulin, että kyllä. Kyllä pitää vaihtaa järjestystä. Toi aina pysyis muutama viikko. Mä ajattelin siihen, että missä sänky nyt on, niin siihen tulisi nyt pöytä ja pöydän tilanne tulisi sänky. Ei mä varmaan tee mitään YouTubea siitä, en nyt siirretään tavarat taas. Mitä ottaen livestelivän. Et joo. Mitäs te olette suunnitellut viikonlopuksi? Varmaan pelaa Fortnitea tai CS. Minäkin ajattelin pelata, mutta pelaa Breakcardilla. Entä pelaa Fortnite, koska Fortnite on paska. Tää on sitä lämpimä voi leipää. Tässä olis uusi kamera, mut mä en ole saanut toimimaan. Se ei lataa appua. Mä en tiedä mitä siinä on edes. Et miksi se voi toimia. Jos mä oon mun rakas elämä, tuon niin se on ihan kaunis ja seksikäs luotettava ihana. En mä enää muuta keksi tämän, kun mä luettelin jo kaikki, mitä hän on. Ja muuten mitä paikkansa. Mä ajattelin perjantai aamulla siitä. Tavaran vanhaan järjestykseen.
En mä sitten striimannu omalle joku joutuisi alusta ja sen takia mun yhteys katkes. Mä en nyt tajua mitä Eskaa vaivaa, että niin se on komentunut ASMR ensin esityksen. Mahtava musiikkivideo, pituuteen mitä musiikkivideo. Sitten se kommentoinut laulun striimiä, että hyvä pelivideo. Vittu se, ei oo mitään pelivideo, se on vittu laulun striimi. Ei se vittu tajua mitä se on. Ei varma, kun hän on Jonna. Jonne ei koskaan tajua. Kello jo 11 illalla. Huomenna pääsee, eli torstaina pääsee soittelemaan kitaraa. Voisin vaikka tehdä sieltä tänne kanavalle laulukoveri, kun mä olen viime vuonna tehnyt. Viimeksi. Maaliskuussa. Näin. Se on muuten omia meistänsä tavallu. Joo. Mä ajattelin tehdä niin, että mä siirrän pöydän tohon ja sängyn sitten tonne takaisin. Ja niin, järjestys. Koska mä nyt enemmän siitä järjestyksestä enemmän. Et joo. Nyt etkä ilaskaa kommentoja, se on moi.